Kuka saa hyvä lähdö? Ainakin Häkkinen sai loistavan startin! Aivan uskomattoman startin ja menee kärkeen! Hienoa Mika, se oli mielettömän kova startti! Näin tekee mies, joka hallitsee hermonsa paineensa kilpailutilanteen! No niin, siellä on jumala! Ai! Todella paha kolari! Tällaisia ilmalentoja formulointia ei ole juuri koskaan nähty. Jälleen Mika tulee ja yrittää, mutta määrältä puolelta! Onnistuuko hän? Ja onnistuu! Eva Mika! Loistavaa työtä Schumacher on ohitse on päästy! Schumacher kärjessä, Häkkinen johtaa. Nyt tässä on pakko kyllä heittää kysymys siitä, että mistä tässä on kysymys? Jälleen Vilnian Fisikellä, Matton, Sonta, Salo, Urt vetävät tästä selostuspisteen ohitse, niin se on aina piu. 6,8 sekuntia ja Mika tulee. Ja ehtiikö Häkkinen Schumacherin eteen? Ehtii kirkkaasti, katsokaa edes punaisauto, nyt vilahtaa kuviin. Hyvä meininki antaa palaa, ei haittaa. Ja samalla pointuu Frentzen! Kilpailua johtava kuljettaja on Jarno Trulli. Niinpä onkin Trulli. Mika, pidä autotiellä! Pidä autotiellä! Oi, siinä se tuli! Voi kurjuus! Peli on menetetty! Schumacher tulee ja voittaa! Mika tulee ja on maailmanmestari! Mika on maailmanmestari! Loistavaa työtä! Aivan mahtavaa tekee! Onneksi olkoon myös sinulle! Uskomaton kilpailu Mikalta. Parasta kilpa-autoilua, mitä tänään olemme nähneet. Tosin ensimmäinen kilpailukin tänään meneillään.